Kytäjägolfin kenttämestari Antti Koskela. Ensimmäinen kierros uudella juuri avatulla South East-kentällä on takana. Minkälainen kokemus oli? Hyvä kokemus. On ollut pitkä rypistys lähtenyt viime syksystä ja nyt sitten jonkinnäköinen virstanpylväs tässä, että peli on avattu. Kausi avattu Southin osalta. Miltä se tuntui itse pelata kenttä, jota olet tässä nyt hellinyt ja hoitanut koko kevään ja kesän? Onhan se aina oma harvoista pääsee pelaamaan ensimmäistä kertaa jotakin. Eli se on totta kai se semmoisen pienen hyvän olon tunteen hetkellisesti tuo. Pistikö jotkut erityiset asiat silmään hyvässä tai huonossa tuossa kierroksen aikana? Mukava heittäytyä niin kuin pelaajan silmin kentälle välillä, että yleensä kuitenkin jos ei nyt etsitä virhepaikkoja, mutta niitä tekemättömiä töitä ja mitä tehdään seuraavaksi ja muuta, ja nyt sitten poikkeuksellisesti saa vaan pelata golfia katsella, niin kyllähän se totta kai se työ, mitä koko porukka on tehnyt, niin näyttää kyllä sitten hyvältä, kun sitä pääsee pelaajan näkökulmia katselemaan. Pelattiin siitä harvinainen kierros, että käytännössä Southista on ollut nyt noin ehkä 9 kuukautta pois pelistä. Sitä ei ole käytetty eikä kulutettu. Siellä ei ollut lyöntijälkien jälkeä oikeastaan niin kuin missään, ei alastulojälkiä greenillä. Luuletko, että porukka on varovaisia vielä tässä alkuvaiheessa? Toivotaan, että on, että mitä paremmin ne korjataan, niin se mukavampihan se on kaikille pelata aina. Et oikeastaan on enemmän sellainen toivomus, että nyt on vaikea syyttää enää muita pelaajia. Tällä hetkellä muita pelaajia vielä on ollut, että ne on kaikki tällä hetkellä sitten niin kuin kaikkien ensimmäinen kierros. Teillä on kentähoidon porukalla nyt kova rypistys takana. Hommat ei varmaan lopu tähän. Vielä on pitkä kausi ja kesä edessä. Mites South East-kenttää tästä eteenpäin sitten kehitetään? Nyt jatketaan niin kuin normaalia hyvää kentähoitoa. Et kyllähän on tietenkin rupeaa olemaan jotain syksyllä tai syksyä kohden, kun mennään, niin tapahtumia. Ja nyt kenttä on ollut kiinni. Toivottavasti kiinnostusta kohtaa myöskin tuossa kasvaa. Että kyllä se semmoiseen niin kuin päivittäiseen hoitoon menee, ja sitten taas ehkä tuon niin syksyä kohden, niin ruvetaan sitten taas enemmän semmoista, jos sitä voi kehittämiseksi sanoa, mutta tehdään niin tämmöisiä pitkän aikavälin toimia, jotka näkyy sitten toivottavasti niin vuoden tai vuosien kuluessa, että niitä tehdään hyvin. Olisitko valmis lähtemään samanlaiseen operaatioon uudestaan jossain kohtaa? Lopputulos on ainakin tässä kohtaa miellyttää, niin miksikä se ei, mutta kyllähän se onhan se kova rypistys